И вот так две минуты большинства у сборной России проходит в холостую. И вот опасный бросок на исходе этого большинства. Затем добивание. Французы пытаются откинуть шайбу с пятачка. И paikka ei pääse, eikä pääse nyt Nordgrenkaan, ja nyt tulee kyllä paha virhe Nordgrenille, ja sitten on venäläisillä mahdollisuus tehdä. Ei tule siitä maalia, loistavasti Annunen kestää sen. Kestää. Siinä olisi ollut mahdollisuus jopa kolmella yhtä vasta puhas läpiajoa, sieltä on hyvin. Honkasen pystyy sitten kuitenkin, tai lähtee hyvin siihen reagoimaan, ja ettei sitä tule kahdella nollaa vastaan hyökkäystä. Ja hyvin Annunen peittää tämä. Не стоит, задел неплохой, 4 шайбы, многое получается в игре. Французы по большей части в роли зрителей действуют, обороняются много. А вот и пятая влетает в ворота сборной Франции. Бросок и Владислав. Еще одна атака сборной России. Левый борт перекрывает Егор Спиридонов. Четвертое звено на площадке. Егор Спиридонов под седьмым номером. 11-й Владислав Михайлов и 19-й номер Василий Подкользин. Не выходит шайба из зоны сборной Франции. А во-вторых, командой в матчах, против которой можно поработать на личную статистику. Борьба из высшей хоккейной лиги, так и казанский «Ирбис», команду из НХЛ. Опаснейшая атака, и как не завершил ее своим броском Данила Галенюк на пятачке. Ну, казалось, один остался защитник сборной России и передачу получал, но именно в момент броска Галенюку помешали. Продолжается атака сборной России. Марченко, пауза, обводка на неудобную сторону. Все-таки шайбу переложил и бросать не стал. Но здесь 4 игрока на пятачке, на коротке разыгрывают шайбу. Подкользин отдает за спину. Несколько успокоилась ситуация в зоне сборной Франции. Наброс на ворота, прострел и некому замкнуть. Марченко, хороший перевод, пас на пятачок, бросок. И останавливает шайбу Валентин Дюкье. Siihen kuuluu tietysti sitten se, että siinä on riskinsä ja sitä varten on tuota, niin maalivahti, että joskus tulee tämmöisiä tilanteita. Nyt Annunen otti se ison torjunnan ja Suomella on mahdollisuus mennä johto ilman kautta. Tuossa vaikka aloitus kaivettiin, niin loppujen lopuksi Venäjä sai kiekon tuonne suomalaisen alueelle, joten näin lähdetään eteenpäin. Keskeltä tullaan. Tanus yrittää siitä jo vähän itsekin. Kärkinen ei vielä päästä laukomaan, mutta ei onnistu. Kiekko tuonne. Samat miehet jatkavat. Siinä pyörähtävää Honka ympäri. Kotkaniemi pääsee tuosta itsekin jopa vetämään. Pelaa vielä tuohon kulmalla ja sieltä Nevasaari yrittää kääntää kulmalta kiekkoa maaliin. Patjat pysyvät kuitenkin Miktahovilla hyvin jäissä. Uudelleen Isakovin mailaa ja siitä flekseihin, mutta edelleen paine pysyy. 15 sekuntia ylivoimaa vielä jäljellä. Kotkaniemi hakeeko siitä vielä syöttöä? Pakkoa siitä hakea, kun se pieneen väliin tulee. Nyt lähtee kakolle kiekko. Ja sen jälkeen lähtee myöskin laukaus, mutta uhrautuvasti. Сенсация этого сезона НХЛовского команды Vegas Golden Knights Пьер-Эдуард Бельмар. Атака сборной России. Бросок. Добивание. Шайба на пятачке. И вот только теперь прижимает ее голкипер Егор Спиридонов. На пятаке находился и там очень активно работал, но так и не нашел до конца эту шайбу. Да и соперник сборной России, а потому игра не была остановлена. Проброс не фиксируется. Неплохой вариант начала атаки, но, наверное, проходит он больше с такими командами, как Франция. Бросок от синей линии. Помните, Валерий Нечушкин долго не мог понять, а где он играть-то будет, в юниорской сборной или все-таки в финале Кубка Гагарина против московского «Динамо». «Трактор» тогда потрясающий сезон просто провел под руководством. Очень часто либо сам Валентин Дюкен справляется с бросками, либо помогают ему полевые игроки, которые принимают шайбу на себя. Снова будет начинать атаку оттуда. Передача на правый край. В центре площадки Владислав Михайлов. Передача на партнера. Уходит за ворота Василий Подкользин. Пас на синюю линию. Бросок. Гол! 3-0 становится. Jättää sen alaspäin ja nyt on kyllä pahassa paikassa, tulee sellainen siinä suomalaismenetys, mutta pienessä kulmassa on myöskin siinä
venäläispelaajista, Podkolzin, joka ei pysty kyllä tuosta kulmasta hannusta ohittamaan, mutta näitä virheitä tietysti vähän tulee, kun Suomi vähän riskilläkin tuolla omassa päässä pelaa tai kovalla itsekokkamuksella sanotaan näin, mikäpä tällaista on katsella ja tämä tietysti pelaaja kehittää. Nyt tullaan heittämältä hyökkäysalueelle Suomelta. Lundell tuo kiekon, sen jälkeen Aaltonen, kiekko viivaan, nyt homma jälleen rauhoittuu, Tanus alkaa tämä palettia pyörittämään, laittaa itse laukauksen, Kilvelä torjuu siitä mittasoma ja kiekko suomalaisille vielä, sen jälkeen Uutonen tuohon viivaan ja sitten Nurgren ei taida oikein asettua kiekkoja, nyt se asettuu ja sitten tulee poikittaissyöttö siitä suomalaispelaajille, Tanus. Nurgren maila on siellä lapa ylhäällä ja siellä jo jäällä Killinen. Killinen kiertää koko maalin ja pistää siihen maalin eteen ja vielä siitä tulee laukaustakin. Nurgren on siinä, ei siitä Nurgren olla laukamassa vaan itse asiassa meininkiä kuin aikaisemmissa ottelussa. Ja niin pitää tietysti Suomen johtavalta pelaajalta ollakin takatolpalle kakolta loistava syöttö, mutta siellä sutii sitten useampaan kertaan. Pisti Suomen ykkönen siinä melkoista painetta ja sitten tulee vuorostaan Venäjä ja sieltä lähtee laukaus ja Justus Annusen hanska seilahtaa todella hyvin. Kyllä ihmeissään, jos Suomi tämän ottelun voittaa, kyllä hiljenee varmasti tämä areena, mutta tällä hetkellä mökä on hirvittävä, kun lähtee laukaus ja se menee ohi maaliin. Suomalaiset ovat irtokiekossa, Salmela taistelee, ei saa sitä, kyllä se alueella edelleen pysyy. 20 sekuntia jäljellä ja Annunen selvittää tuon. No ai, siinä oli irto. Saman seuran miehiä joka tapauksessa. Kävi jo liigassakin tällä kaudella kokeilemassa, ei kyllä päätä palele kovin paljon Nurgrenilla. Same один в пользу россиян и 3 очка. Goal for the Russians, score number 26, Alexander Romanov. Assisted by number 15, Semyon Kizilov. Number 27, Maxim Sovkin. Time 33, 32.